Vähän niin kuin tekisi lumipalloja. Tänne? Joo. Tästä täältä. Tätä sitä voit panna. Noin. Sitten sä voit antaa sitä. Hyvä. Mä siirrän sen vähän, että se on ihan kissina. Sitten on seuraava. Äitimäkin teivät tuota jotain. Mä sijaan tää sulle. Sä oot tehdä. Tää se valuu siitä, et ne kun nostat. Siitä. Oi, isä tietos tikku. Isä ei ole niin hyvä kuin sinä. Otan vain siellä tikkuja valmiina. Se on viimeinen. Ei kattoja vielä. Mitä tämä tarkoitti? Onko viistelin? Juu.